Me Lapin mobilistien hallituksessa nyt viime vuonna päätettiin ottaa tämmöinen perinteinen käytäntö, että järjestää vuosittain ajoturvaa niin puolustus. Ja meidän ajojen pääkoordinaatio Malisen Väliheikki sitten keksi nimeksi Nättiussi ajot, ja siihen liittyy kaikenlainen tämmöinen tarinan kerronta ja historia ja entistäminen aivan samalla tavalla niin kuin Nättiussin tarinoihin, että ne tarinat kasvaa ja lisääntyy ja siirtyvät sitten isiltä tyttärille ja pojille ja samalla tavalla kuin Nättiussin tarinat. Ja muun muassa tähän autoon liittyy, mikä on tämä Arvo Hiukan entistämä TT Ford vuosimalle 1925. Niin historia, että niin tällä on liikennöity aikanaan Ranua Pudasjärvi linjalla. Montako autoa tänä vuonna otti osaa Nättiussiajoihin? Tänä vuonna Nättiussiajoihin autokunti oli 15 kappaletta. No kaikki on ollut ihan oikeasti esimerkiksi ammattiajoissa. Kaikki liittyy joku historiaan. Ne ovat olleet pääsääntöisesti kaikki nämä autot niin liikennöineet Lapissa ja Lapin läänissä. Kaksi autoa on tuolta Kemi-Tornio-alueelta, eli Donau ja sitten Scania kuorma-auto. Koska on nuorin auto? Sitä oli 25 vuonna ilmeisesti vanha, entä nuorin? No nuorimpia, mitä kelputettiin meidän ajoihin, niin on vuosimalle 1983, että sitä nuorempia autoja ei niin kelputettu ollenkaan ajoihin. 30 vuotta on pidetty niin rajana.